Yeah. 14 600 päivää siitä kun Ilves on viimeksi kultaa juhlinut. Onko se voittamaton Ilves kun 40 vuoteen ei ole poikaa voitettu? Edes Raipe tai Pennan ei auttanut. Kuka olisi uskonut, että mestaruus onkin harhainen unelma? Miks Myrrä lähti? Kysyy poikaa hukassa. Missä on se Ilves, joka oli joskus olemassa? Fanit vaatii hiitelää takas. On se kannu vaan niin rakas. Voittamaton Ilves, voittamaton Ilves, voittamaton Ilves. Vuodet vierivät, muisto voitosta haalenee. Jos sukupolvi ilman kannua elelee, Tampereen Ilves ei onneksi koskaan kuole. Vaikka mestaruuden metsästys turhauttaa, porkkana pöksyjä se naurattaa. Poika isältään kysyy, milloin Ilves taas kultaa kotiin saa. Isä vastaa, ehkä sitten kun taas Nässyn jäällä pelataan. Miks Myrrä lähti? Kysyy poikaa hukassa. Missä on se Ilves, joka oli joskus olemassa? Fanit vaatii hiitelää takas. On se kannu vaan niin rakas. Voittamaton Ilves, voittamaton Ilves, voittamaton Ilves.